Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan Toverofeldia. Onko helpotas? Kyllä tää menee. Oi. Okei, kukaan ei nähnyt tota. Mä en oo näin botti oikeesti. No niin. Okei. Tää on helppo. Joo, ei oo paha. No niin, botti oikeesti. Joo, ärsyttävää. Tämä äräyttää minua. Okei, 3. kerta toden sana. Joo. Typpelyä. Okei, no niin. Helppo tasa. Joo. Ei tää nyt on niin vaikea. Kyllä mä tämän läpi pääsen. Mä oon ennenkin päässyt tän läpi. Miksi mä en pääsis nyt? Mutta joo. Okei. Mitä tää pitäis edes tehdä? Ja siis tässä on noi tekstit vaan sen takia, että jos joku katsoo ilman ääniä. No, mä en tajunnut. Okei, mä vähän katkasin tätä videota. Toisin sanoen unohdin kuvata. Joo. Eli no siis sano vähän eri juttuja, mitä mä sanon välillä. Tää on ihan hirveä vaikea. No niin. Oh, let go. Ja. Okei. Joo. Okei, vihreä tasa. Okei, tää on helppo. Joo. Juu. Okei, punainen. Joo. Kyllä menee. Imurivoima. Just niin. Mä siis kirjoitin nämä jutut ennen kuin mä nyt äänetän tän. Että joo. No voi. Garfield. Okei, rakikuit. Joo. No niin, uusi tasa. Ei näytä pahalta. Joo. Nyt joissain kohtiin näytä olla vähän jälkeen. No siis jälkeen noin tekstit. Joo. Voi. Okei, tosta ei puhuta. Jatketaan. Joo. Mun ois pitänyt leikata toi varmaan pois. Okei. Niin, uudelleen. Ei oo niin paha. Joo. Okei, ihme keltainen tähän pissaversta. Ei oo hauska. No niin. Helposti. Ei voi olla vaikea. No niin.